kuvataiteilija Pia Feinik. Morjesta vaan. Moi. Ja kiitos, että saatiin tulla kuvaamaan ja haastattelemaan sinua tänne työhuoneelle Siuroon. Kyllä, täällä ollaan. Mitä kuuluu juuri nyt tälle kesän alussa? Oikeastaan aika ihanaa sillä tavalla, että iso näyttely päättyi just Tampereella. Se on aina semmoinen, tulee niin kuin joku asia ikään kuin valmiiksi. Ja nyt sitten tällä hetkellä teen isoa toimeksiantoa asiakkaalle, että töitä riittää, mutta saa tehdä sillä lailla omaan tahtiin, niin tämä on mukavaa. Kyllä. Tuossa ennen kuin mennään tuohon sun kuvataidepuoleen, niin oot juuri tehnyt myöskin työtä jyryttäjänä. Eli sana, mitä olen yrittänyt opetella tässä jo useamman päivän, U ja Y samassa sanassa, todella vaikea sanoa, mutta eikä olet jyryttänyt tuon Voipaalan, eli Pirkkalan taideyhdistyksen suuri näyttely, mikä on koko kesän tuolla Voipaalan taidekeskuksessa, niin kerro, mikä jyryttäjän työtehtävä, mitä kaikkea siihen kuuluu? Joo, tosiaan sieltä Voipaalasta niin mun hommakseni tuli sitten tämän yläkerran teosten jyryttäminen, eli sinne jäsenistö Pirkkalan taideyhdistyksen jäsenistö sai tarjota 3 teosta per taiteilija, ja siellähän oli aikamoinen määrä niitä. Niitä oli varmaan joku 200 kappaletta ehkä niitä teoksia. Ja niistä sitten piti koota sinne yläkertaan paras mahdollinen kokonaisuus. Se on aika jännittävää puuhaa, että oikeastaan ensimmäinen kysymys, mitä ihmiset aina kysyy, että mitä tämmöiseen jyryttämiseen liittyy, miten sä lähdet liikkeelle. Ja se onkin aina sitten se jännä, mutta aika lohdullisesti voi itselleen sanoa siinä, että siinä kyllä lähdetään vähän niin kuin liikkeelle omasta lemppariteoksesta sillä hetkellä. Mutta sitten kun sitä näyttelyä tekee sinne tai kokoa niitä teoksia, niin huomaa, että niitä lemppareita on sitten ihan valtavasti. Et se lähtee liikkeelle yhdestä työstä. Ja... Mutta olette vaan kuitenkin diktaattori sen asian. Kyllä, joo. Se on mieletön vallantunne. Kellään ei ole mitään nokan koputtamista, mitä Pia Feinik tähän sanoo. No ei, kyllä se niin menee sitten, että jos halutaan näyttelylle jyryttäjä, niin se on sitten niin. Totta kai joka kerta tulee nokan koputtelua, mutta harvemmin se sitten enää mun korviini kantautuu, että ne pahat mielet ja muut, niin ne sitten podetaan siellä yksityisesti. Että näin siinä menee. Itsekin juuri hain yhteen näyttelyyn, enkä saanut ainuttakaan teosta sinne, että... Sitä se on se ammattilaisenkin arki, että joka paikkaan pitää yrittää. Kyllä, ja aina kyllä. Joskus käy. Kärppää sitten. Joo, aina niin. Joskus. Kyllä. Kuinka paljon niistä teoksista sitten valittiin sinne noin prosentuaalisesti? No mä jossain vaiheessa laskeskelin, että ehkä noin 30%, mutta se voi olla, tai se on aika mututuntuma, että en osaa tarkasti sanoa, mutta aika vähän kuitenkin. Mutta se ei tokikaan johtunut niiden teosten tasosta, että siellä oli paljon hyviä teoksia, jotka jäi ulkopuolelle. Mutta se tilakin asetti omat vaatimuksensa, että Voipaalassa on paljon ihanaa luonnonvaloa, joka taas sitten tarkoittaa sitä, että on paljon ikkunoita. Ja silloin se on aina pois seinistä, että sinne ei ihan hirveän monta teosta mahdu loppujen lopuksi. Käykö usein silleen, että sä valitset jo jonkun tietyn teoksen siihen näyttelyyn ja sitten kun menet eteenpäin, niin... Otettiin sen pois ja vaihdat sen johonkin toiseen. Kyllä, joo. Että nytkin kävi monen teoksen kanssa sillä tavalla, että se kävi oli ikään kuin seinällä. Tai mähän en niitä siinä jyrytysvaiheessa en nosta teoksia seinälle, vaan laitan ne nojaamaan seinälle tavallaan niille etäisyyksille toisiinsa, mitä nähden, mikä mun mielestä on hyvä. Ja kyllä nytkin kävi niin monta kertaa, että mä laitoin joku teoksen pois, otin sen pois, ja lopulta se sitten joko jäi tai... Ei päässyt näyttelyyn, että monta sellaista mulle lemppariteosta jäi kyllä valitettavasti näyttelystä pois. Entä sitten nämä niin sanotut ulosjyrytetyt, niin minkälaisia reaktioita heiltä tulee? Että oletko sinä se, jota osoitetaan sormella syyttävästi ja ihmetellään, että miksi minun teokseni ei sinne päässyt, vai oletko sitten Leelien lepotuoli, joka ottaa vastaan tunteen purkaukset, vai tarjoatko heille sitten olkapäätä ja nenäliinaa? No ihan näitä kaikkia, että niin kuin nytkin tässä Voipaalan näyttelyssä, niin käsittääkseni siellä on ollut monien sellaisten taiteilijoiden teoksia, jotka mä siis tunnen, mutta kun tämä taiteilijan työ on onneksi semmoista, että
että siihen kuuluu eteenpäin meneminen. Että se on paljon vahingollisempaa, jos jää tekemään yhtä ja samaa pitkäksi aikaa. Eli toisin sanoen, mä en niistä teoksista tunnista, että kuka on tekijä. Ja niiden tekijätiedot on siellä teoksen takana, enkä mä niitä koskaan katso. Että mä menen aina vaan se visuaalinen asia etunenässä. Niin kyllä se tosi kiusalliselta minusta välillä tuntuu, kun sitten tulee joku tällainen, saattaa olla hyväkin ystävä, joka tulee, että niin, no ei päässyt mun työni. Mm. Että, se on niin kuin kiusallinen hetki, mutta sitten on pakko luottaa siihen, että ne ihmiset on niin kuin, tietää pelin hengen. Että niin, ja vertailua voi tehdä tämmöisen jääkiekkojoukkueen kokoamiseen samalla tavalla, että aina se absoluuttisesti parhaat ei sinne pääse, vaan sanotaan sopivimmat, jotka sopii sitten yhteen. Kyllä. On aika hankalaa semmoinen, että jos on esimerkiksi kovin voimakas teos, semmoinen primadonna-teos, niin sen ympärille on kauhean vaikeaa sitten muita teoksia laittaa. Silloin voi olla parempi, että jättää sen parhaan hyökkääjän penkille istumaan ja pistää sitten muita vähän sillä enempi yhteistyöhön kykeneviä teoksia esille. Otit esille tuon primadonna. Ollaan keskustellut tästä asiasta joskus aiemminkin. Ja kun olen aina miettinyt sitä, että miksi jossakin näyttelyssä on yksi ainut, aika pienikin teos seinällä, ja sitten jotakin toisella seinällä on paljon isompia teoksia, useampia kappaleita, että mihin tällainen perustuu. Niin, just tähän primadonna-juttuun. Eli että joku on vaan niin karismaattinen. Yksinkertaisesti sitten. Näin. Eli se teos sopii siihen kokonaisuuteen, mutta se vaatii ihan oman tilan ympärilleen. Että valitettavasti ihmiset ei usein ehkä omissa kodeissaan ei ehkä mene sen teoksen ehdoilla, mikä kannattaisi, että kannattaisi sitten antaa sille voimakkaalle teokselle se oma tila, mutta näyttelyissä tähän onneksi sitten yleensä pystytään. Ne vaan on semmoisia teoksia, että siihen rinnalle on tosi vaikea saada mitään toista teosta. Siirrytään, se vaan syö ne muut. Aivan. Siirrytään sitten kuvataiteilija Pia Feinikiin. Niin. Eli kerrot juuri, että iso näyttely on loppunut Tampereella ja nyt sitten teet täällä asiakkaan tilausta, grafiikkaa, eikö näin juuri? Kyllä. Mutta kerrot vähän taustasta, mistä kautta, niin. Miksi istumme nyt tässä tänään? Se onkin aika pitkä tarina. En tiedä, kuinka paljon tässä on aikaa kertoa, mutta tärkeimmät kohdat on ehkä se, että kun aina kysytään, että oletko tiennyt aina olevasi taiteilija, niin ehkä mä oon jotenkin niin kuin sisäsyntyisesti sillä tavalla tiennyt, että en ole kyllä sitä koskaan kyseenalaistanut, että en ole koskaan miettinyt tekeväni mitään muuta. Ehkä mä kompensoin sitä sillä, että mä oon kauhean kiinnostunut kaikista maailman asioista, että se, miten mä nyt tähän oon päätynyt, niin se on kyllä niin kuin kaikissa ammateissa ja tekemisissä, niin kyllä ahkeruuden tulosta. Erilaisten koulujen läpikäymistä ja erilaisten tekniikoiden ja menetelmien oppimista ja härkäpäisesti sen oman asian tekemisestä. Joo. Onko se utelias taiteilija, kun tässä katsoo tätä sun työhuonettakin, niin siis täällä on veistoksia, täällä on grafiikkaa, täällä on erilaisia eri tekniikoilla tehtyjä maalauksia. Onko joku semmoinen ala tai tietysti tekniikka tai muu, mitä et ole vielä kokeillut? Varmasti on. Joo, taiteilijathan ottaa koko ajan erilaisia asioita enemmän haltuunsa, että mä nyt olen siinä mielessä kyllä vielä aika tämmöinen perustaiteilija, että en esimerkiksi mitään performansseja muistaakseni ole tehnyt, mutta ympäristötaidetta ja sen semmoista kyllä, että tämä on kyllä siitä hieno ammatti, että voin tehdä käytännössä mitä haluan. Sulla on ollut omia näyttelyjä Suomessa ja olet ollut niin kuin osallisena näyttelyissä sekä Suomessa että ulkomailla. Onko nyt sitten oma näyttelyä tulossa? Millä aikavälillä oletko suunnittunut sellaista? No jatkuvasti aina sanotaan, että pitäisi sinne pääkaupunkiseudulle mennä ja kyllä tässä nyt vähän semmoisia virityksiä on, että yksityisnäyttely sinne tulisi nyt parin vuoden sisällä. Näissä hommissa siis tosiaan puhutaan aina vuosista, että esimerkiksi tämän nyt viimeisimmän näyttelyn tekemiseen, niin siihen olen aloittanut teosten tekemisen kuitenkin yli vuosi sitten. Että
sanotaan, että parin vuoden sisällä, jos on Helsingissä näyttely, niin se on ehkä sitten se seuraava isompi koitos. Entä sun tapa tehdä töitä? Teetkö yhtä työtä kerrallaan vai onko useampia yhtä aikaa menossa, jota tehdään sitten niin sanotusti aina fiiliksen mukaan? No, niitä kaikkia tehdään fiiliksen mukaan. Tai sanotaan näin, että mä oon niin, vähän niin kuin eräs mun tuttavani tuossa sanoi, että hän ei tilaa kotivinkkiä sen takia, että hänellä riittää ideoita itsellään niin paljon muutenkin, niin mulla on vähän sama tilanne. Että jos saisin kaikki ne ideat, mitä mulla on, niin toteuttaa, niin siihen menisi varmasti useampi ihmisikä. Että mä tuun tänne aamulla niin varhain kuin mä vain pystyn. Mä oon hyvissä ajoin tänäänkin tullut ennen kuin te saavuitte paikalle, keitellyt kahvia ja syönyt tuossa keksiä ja kuunnellut musiikkia ja aloittanut hommat. Ja teen niin pitkälle kuin virtaa riittää, että oon täällä yleensä hyvin varhain aamulla ja ainakin sinne iltapäivään saakka sitten ja joskus palaan iltavuoroon. Niin, että sulla ei mitään tiettyjä niin kuin, sanotaan, vuorokauden aikoja, jotka niin kuin olisi sulle niin isosti, niin antaisi paremman flow kuin joku toinen, vaan se saattaa tulla sitten ihan yhtä hyvin aamusta kuin sitten myöhään yöstä. Kyllä, ihan, no varsinkin näin, jos nyt ajatellaan, että nyt tässä jutellessa niin meillä on kesäaika käsillä ja valoa riittää. Valo on tärkeä mulle ainakin taiteen teossa, niin kyllä kesä on siinä mielessä vielä kivempaa aikaa ja siihen liittyy semmoinen vähän rentous. Mutta joo, mä oon kyllä ihan kaikki ruokainen näiden kellonaikojen ja vuoden aikojen suhteen, että mä odotan aina ihan hirveästi, että mä pääsen tänne työhuoneelle. Mm. Että melkein kotonakin odotan, että lähtisi toi mies tuosta töihin, että mä voisin häippästä että omiin töihin. Että kyllä tämä on mulle tosi tärkeä paikka. Onko sä työskennellyt koskaan tämmöisessä ryhmissä vai teetkö mieluummin työtä ihan niin kuin yksin? No varsinaista siis taiteilijan työtä teen yksin. Että tietysti sitten on ryhmänäyttelyitä, joita on kollegoiden kanssa. Ja sitten tämmöinen pirkanmaalainen pop-up-taideryhmä on lähellä sydäntä, että sen kanssa ollaan nyt 4 vuotta tässä toimitaan, eli ollaan yhdessä erilaisia projekteja ja kaiken näköisiä putiikkeja ja muita pyöräytetty sitten lähinnä Pirkanmaalle, mutta myös sitten Satakuntaa ja tonne. Että kyllä niin kuin yhteistyö muiden taiteilijoiden kanssa on yhtä lailla tärkeää kuin sitten täällä yksin möllöttäminen. Onko sulla mitään erityistä, sanotaan tämmöistä niin kuin koko sun uran seurannutta aihetta tai jotain luontoaihetta tai maisema-aihetta, eläinaihetta tai jotain muuta, mikä olisi määrännyt sun taiteellista suuntaa ja joka seurasi riippumatta, millä tekniikalla ja mitä teet? No ei kyllä ole. Ja mä oon oikeastaan siitä, siis taite, jos nyt kysyttäisiin vaikka taidehistorioitsijalta, niin sehän on ehkä vähän huono juttu, mutta mulle itselleni mä en ole taiteilijana ehkä semmoinen, että mä rakastuisin mihinkään aiheeseen niin kamalasti, että mä uusiudun koko ajan, että mä en niin kuin, vaikka multa pyydettäisiin jotain tietynlaista, niin mä en tosiaankaan välttämättä pysty siihen, että sitä tulee tietyn aikaa jotain asiaa ja sitten se on ehkä ohi. Saatan palata muutaman vuoden päästä, mutta siitä ei ole mitään takeita. Mutta ehkä semmoinen ainoa asia, mikä koko ajan seuraa mukana, on saamani palautteesta päätellä, tai niinku, mitä siitä on niinku ulkopuolista kuullut, niin on jonkinlainen viivan käyttö. Että mun teoksissa toistuu semmoinen viiva, joka kertoo sitten. Usein se on aika tarkkaa viivaa, mutta silloin aina joku tärkeä. Se on semmoinen punainen lanka aina siinä työssä. Kyllä. Sulla ei tällä hetkellä mitään näyttelyä päällä, mutta mistä sun teoksiin pääsee tutustumaan? www-sivut tietysti. Joo, piafeenik.fi. Tai sitten Tampereella on tietysti Tampereen taidelainaamo. Se on taiteilijaseuran ylläpitämä. Sitten mulla on tietenkin omia jälleenmyyjiä, joiden kokoelmissa on koko ajan mun töitä, niin nekin löytyy listaus sieltä kotisivuilta. Ja sitten tietysti täällä Siurossa, työhuoneella. Eli tänne voi tulla? Voi tulla. Vai onko parempi, että ensiksi soittaa yhteyden? No mielellään niin, mutta en kavahda sellaista satunnaistakaan ohikulkijaa, että ovikello ei toimi, mutta kun reippaasti koputtaa oveen, niin kyllä minä sitten oven tuun avaamaan. Mutta jos ennakkoon ilmoittaa, niin saa kupin kaffea ja vaikka pullan siihen kylkeen, että sehän on aina mukavempaa sitten sillä tavalla.
Kuvataiteilija Pia Feinik, oikein paljon kiitoksia tästä haastattelusta ja oli kiva päästä tänne työhuoneelle katsomaan näitä teoksia ja keskustelemaan ja oikein kiva kesä sulle. Mukava, kun tulitte. Kiitos. Kiitos.